se herää tulevaisuudessa. Eiköhän se ole aplodeen paikka. Kimi Räikkönen on ihminen, jonka moni tietää, mutta aika harva tuntee. Tänään ilmestyvän Kari Hotakaisen kirjoittaman kirjan avulla pikkusen päästään ehkä kurkkaamaan Kimi Räikkösen sielunmaisemaa, ajatuksia ja sitä elämää, mikä on eletty tähän päivään saakka. Mieletön porukka täällä paikan päällä seuraamassa tämän kirjan julkistusta ja tätä isoa päivää, joka on varmasti iso sullekin. Onko se iso sulle? Kai se tavallaan. Kuinka tärkeä tai iso päivä tämä on sulle sen puolesta, että nyt julkistettiin ensimmäinen kirja, jossa itse olet ollut mukana tuossa kirjoitusprosessissa? No se on tietenkin erilainen, että on kaiken näköisiä kirjoituksia, kirjoja ja muitakin ollut, mutta en ole missään tekemisessä ollut niiden kanssa, että nyt on tietenkin Karinkaan. Karihan nyt tietenkin isomman duunia on tehnyt, että mä oon yrittänyt muistaa parhaani mukaan omaa elämästäni. Ja, Kari on sitten se vääntänyt tuohon kansien väliin, että en mä hirveän isoa osuutta tehnyt muuta kuin sen elämisen. Että, sekin on aika iso. No joo, mutta se nyt menee omalla painollaan siitä. Että. Miten se prosessi meni, että sinä, juuri sinä päädyit kirjoittamaan Kimi Räikkösestä kirjaa? No 2011 mä sain sen idean kirjoittaa jotakin tai jostakin alueesta, mistä ei tiedä mitään, mutta en mä silloin voinut kuvitella, että se menee läpi, että pääsee kirjoittamaan, mutta 2015 se niin kuin oli niin kuin ensimmäinen yhteydenotto semmoinen vakavampi, ja 2017 sain tuntemattomasta numerosta niin kuin tekstiviestin, että voisi tulla neuvottelemaan. Se numero ei ollut Kimi Räikkösen numero, mutta lähipiiristä, ja sitten mä kävin tapaamassa Kimi Räikköstä ja kerroin Kimi Räikköselle samat asiat kuin yleensä kerron tuntemattomalle ihmiselle, että pitäydyn totuudessa. Ja sanon, että en tiedä sun elämästä paljon, enkä lajistakaan, mutta ihmisestä olen kiinnostunut, en lajista. No, ehkä se koko homma perustuu aika pitkälle niin kuin samaan aaltopituuteen tai jonkinlaiseen huumorintajuun, että aika nopeasti hän alkoi kutsua minua koteloksi. Se on luottamuksen osoitus selkeästi. Se on tietenkin luottamuksen osoitus sen jälkeen vanhaksi juopoksi. Ja niin edelleen. Mutta erään kerran ajoimme Sveitsin aika kauniissa alppimaisemassa ja oli aika hiljaista siinä autossa. Ja katsoin sitten näyttöruutua, kun lävähti soimaan Topi Sorsakoski. Niin silloin tiesin, että kyllä tästä kirjasta vielä hyvä tulee. Ei sitä itse ole päättänyt silloin, että teenpä näin, niin näin tulee tapahtua 10 vuoden päästä, että se on ihan arpapeliä ja elänyt joka päivä silleen, kun on tuntunut itsestään oikealta, että se on mun mielestä pääasia, että elän niin, että on hyvä olla itselleen ja sitten jos joku ei tykkää, niin se on voi ja sitten mennään eteenpäin.